Tämä on Punkkua ja puhetta klubi. Klubi isäntänä Janne Saarikivi. Tervetuloa. No niin, tervetuloa Teemu Keskisaari. Sä oot hämmentävä kirjoittaja. Sua kutsutaan historioitsijaksi ja varmaan oletkin sellainen, en epäile sitä, mutta jos saisit pelkästään historian tutkija, niin sä olisit tuskin saavuttanut sellaisia suuria yleisöjä, joita sulla on. Niin voisitko vaikka alkaiseksi kertoa hiukkasen siitä, että mikä sun mielestä on sun tyylilaji tai missio tai mikä se onkaan? Mitä nämä kirjat on, jotka on tavallaan tutkimuksia ja tavallaan kaunokirjallisia teoksia? Tutkiminen on helppoa. Tutkijat tutkivat, saavat jotain asioita selville, mutta historioitseminen sisältää kerronnan ja mielellään myöskin äidinkielellä koskettamisen ja satuttamisen. Siihen keskityn täysin rinnoin, mutta en itse tunnusta omien sepustusteni ja niin sanottujen akateemisten tutkimusten välillä eroa asiasisällöissä, faktassa. Melkein kaikissa minun kirjoissani on akateemiset alaviitteet, lähdeluettelo, arkistot. Ja periaatteessa olen sitä mieltä, että historiateos ei voi olla koskaan parempi kuin lähteensä, mieluummin alkuperäislähteensä. Käytän paljon aikaa arkistossa ja maksan omasta pussistani tutkimusapulaiselle palkkaa siitä hyvästä, että mahdollisimman luotettavia alkuperäislähteitä kasaavat minun työpöydälleni. Historioitsija on ihan hyvä titteli minulle. Oletko koskaan etymologisesti pohtinut tätä kysymystä? Kun itse olen siis sanojen historian tutkija, niin tulee mieleen tuo, että historiahan on alun perin siis kertomista. Kreikan verbi historein, se tarkoittaa kertoa. Voisi ajatella, että niinku vastaava, jos sen kääntäisi suomeksi, niin se olisi niinku muisteloita tai jotain tällaisia jutteloita. Kertominen ja tarina ovat avainsanoja. Voimme ehkä ajatella, että historioitsijan pitää julkaista paljon ja vanhetessaan kasvaa tutkijaroolista historioitsijan rooliin, mutta Herodotos ja Thukydides olivat historioitsijoita, vaikka heillä on suppea tuotanto säilynyt jälkimaailmalle. No mitä sä ajattelet akateemisesta historian tutkimuksesta? Suhtaudun akateemiseen historian tutkimukseen hyvin kunnioittavasti, mitäpä sillä tarkoitetaankin. Suurin osa historiakavereistani on yliopistolla. Mulla on ollut siellä erittäin hyvät mentorit. Olen suorittanut samat tutkinnot kuin ne ihmiset, joita yliopisto tänä päivänä työllistää. Tietääkseni minulla ei ole mitään kanoja kynittävänä akateemisen tiedeyhteisön kanssa. Vaikka en saa sieltä leipää, niin elätän itseni kirjoittamalla jonkinmoisia populaarikirjoja ja yrityshistoriikkeja. Mitä sitten? Hyvä vaan muille historioitsijoille, kun en kilpaile heidän kanssaan samoista viroista ja apurahoista. Oletko sä koskaan ajatellut, että sä yrittäisit yliopistouraa tai mitä siinä kävi, että sä et jäänyt sinne? Silkkaa sattumaa maisteriksi valmistautumisen vaiheessa muuan professori Markku Kuisma, taloushistoriaan painottunut, ojensi minulle tilaustöitä, jotka ehkä olivat hyvin maksettujakin ja joihin ei liittynyt hallinnollisia byrokraattisia velvoitteita. Jäin sille tielleni hyvin vähän, olen yliopistossa mitään opettanutkaan, muutama väitöskirja ohjaa. Musta tuntuu, että siinä on kuitenkin vielä yksi ero, mitä sä et nyt hirveästi tässä korosta, nimittäin tyyli. Eli kyllä minusta kuitenkin on myös niin, että sun kirjoissa on erilainen tyyli kuin jossain akateemisessa väitöskirjassa. Ja hyvä niin, koska sun kirjoillahan on hyvin paljon lukijoita ja varmaan myös niin kuin akateemisen historian tutkimuksen piirin ulkopuolelta. Mutta yleensä akateeminen tyyli on harha
taikka huiputus. Akateemisuus on tekosyy sille, että et osaa käyttää äidinkielen koko kenttää, et osaa kasata kertomuksellisia rakenteita, et osaa jäsentää ajatuksiasi yleistajuisiksi. Eihän yleistajuisen vastakohta ole tietenkään tieteellinen, vaan yleistajuisen vastakohta on yleistajuton. Kielitieteessä voi olla jotain oikeasti vaikeita asioita, joita ei voi mitenkään muuten ilmaista kuin terminologian kautta. Mutta Suomen historiassa ei ole yhtään asiaa, joka on niin vaikea, ettei siihen riitä tavallinen rikas kirjasuomi. Ja vastaavasti Suomen historiassa ei ole yhtään niin helppoa asiaa, että sitä kannattaisi mutkistaa ja ehdoin tahdoin piinata lukijaa kapulakielellä. Joo, en mä kyllä usko, että kielitieteessäkään on yhtään sellaista asiaa, johon tarvittaisi semmoista aivan kummallista terminologiaa, että mä itsekin suosin suomeksi julkaisemista ja huomaan olevani niin kuin omalla alallani, eli siis suomen ja lähisukukielten tutkijana niin kuin aivan marginaalissa tämänkin valinnan takia. Mutta että mites tuossa historian alalla, siellä on melko pitkään kuitenkin ollut tämmöinen suomeksi julkaisemisen perinne. Ehkä se sielläkin kuitenkin kuihtuu pikkuhiljaa. Kuihtuminen ja lakastuminen lienevät liian lieviä sanoja. Kysymys on jonkun kukan tai kedon niittämisestä tai heinän lakoamisesta. Eiköhän englannin kieli ole jo täysin vallitseva tieteen korkeammalla huipulla, jos Suomen Akatemia hyväksyy käytännössä vain englanninkielisiä hakemuksia sellaiseltakin tutkijoilta, jotka kirjoittavat suomen kielellä Suomen historiasta teoriassa suomenkieliselle yleisölle, niin se muutos tai englannin kielen jyräys suomen kielen päälle ulostaminen, minun mielestä se tulee ylhäältä käsin, eikä siten, että joku jatko-opiskelija päättää, että minäpä haluan julkaista englanniksi, suomen kieli ei riitä mun temmellyskentäksi. Me ollaan vissiin suurin piirtein saman ikäisiä, juuri katsoin tänne tullessani tuossa kulkuvälineessä, että sä oot syntynyt vuonna 1971 ja mä oon syntynyt vuonna 1973. Ja musta tuntuu, että tämä muutos on tapahtunut niin kuin meidän niin kuin silmien alla tai tässä niin kuin meidän sukupolven aikana, että Suomen historian ja myös suomen kielen väitöskirjat nyt on voittopuolisesti englanninkielisiä, niin kerro vähän sun alalla siitä muutoksesta, tai mitkä siinä on ollut niin kuin näitä dynamoja ja ketkä sitä on ajanut ja miten se on käynyt? Kumpa tietäisinkin, mistä se muutospaine loppujen lopuksi tulee, keneltä tai miltä, tai onko se jonkinlainen hahmottamaton megatrendi, jolla ei ole kasvoja eikä nimeäkään. Aika helposti on jopa klikkausmatematiikalla todistettavissa, että englanninkielisiä Suomen historiaa käsitteleviä artikkeleita ei lue kukaan. Ja siis tarkoitan sananmukaisesti kukaan, kuten jos puu kaatuu metsässä ilman kuulijoita, niin onko ääntä olemassakaan. Aivan olematon yleisö tietenkin, koska ei suomalaisiakaan kiinnosta uuden sellainen historia millään kielellä kirjoitettuna. Maailmanhistoria on oma lukunsa. Suomen historia kiinnostaa etupäässä suomalaisia ja luulisin, että monilla muilla humanistisilla aloilla on sama kansallinen luonne, halusimmepä tai emme, mutta mistä syystä englanninkielinen julkaisu asetetaan etusijalle? Tahtoisin tietää Suomen Akatemian englanninkielistämispäätöksen taustat. Virallinen selitys on se, että suomalaiset kielitieteilijät, suomalaiset folkloristit, suomalaiset kirjallisuustieteilijät, suomalaiset historioitsijat eivät pysty keskenään objektiivisesti analysoimaan toisiaan, kun on kuppikuntia ja kaunoja. Siksi hakemukset pitää tehdä englannin kielellä ja mielellään myöskin julkaisut, että joku puolueeton tiedeyhteisö
ne asettaa paremmuusjärjestykseen. Mutta valitettavasti siis puolueeton tiedeyhteisö ei tiedä mitään siitä, mikä suomalaisille on tärkeää tai kiinnostavaa. Joo, tämä kuulostaa kyllä mun mielestä hyvin paljon siltä tilanteelta, mikä on kielitieteen parissa. Eli näitä Suomen ja Suomen sukukielten tutkimushistorian hankkeita arvioi usein sellaiset ihmiset, jotka on tutkinut jotain aivan muita kieliä. Kielitieteellisesti päteviä he kyllä sinänsä ovat, mutta heillä on jotkut omat kielensä ja niihin liittyvät omat teoreettiset näkökulmansa ja tämmöiset. Ja sitten saattaa olla hyvinkin puutteellinen se käsitys siitä tutkimustraditiosta, mikä koskee justiinsa suomea ja muita euroasialaisia kieliä. Siihen liittyy tietysti kielitieteessä vielä se, että se on semmoinen hyvin monitieteinen traditio, jossa on kirjoitettu monilla eri kielillä, mutta ei lainkaan englanniksi. Eli siinähän on sitten kirjoitettu paljon saksaksi, venäjäksi ja niin edelleen. Mutta tämmöinen englanninkielinen julkaisutraditio puuttuu oikeastaan kokonaan. Ja sitten sitä on aika hankala hahmottaa sitä sen tutkimuksen relevanssia, jos tulee jostain austronesialaisten kielten tai atapaskakielten tutkimustraditiosta, joka on voittopuolisesti englanninkielinen. Mutta minusta meidän alalla on kuitenkin tämmöinen ilmiö vielä, että jossain tuolla maailman metropoleissa on tällainen pieni porukka, joka on tämmöisiä niin kuin vaihtoehtohörhöjä, jotka sitten harrastavat suomen kieltä. Että niitä on sitten Pariisissa ja Saksassa monessa paikassa ja Venäjällä monessa paikassa ja jopa Yhdysvalloissa jonkun verran on ollut. Ja ne sitten niin kuin tutkivat suomea ja Suomen yhteyteen kuuluvia kieliä ja sitä kautta syntyy joku semmoinen kansainvälinen aspekti tähän toimintaan. Eikö Suomen historiassa ole mitään tällaista? Voisin kuvitella, että jossain Ranskassakin joku on kiinnostunut siitä, että miten ranskalainen aspekti vaikutti Napoleonin sotien aikana täällä kaukaisessa Ultima Thulessa tai toisen maailmansodan aikana Daladierin temput sosialisteja vastaan ja niin edelleen. Kyllä, kansainvälistymiskiima vallitsee kaikissa tieteissä. On hyvin vaikea keskustella siitä asiasta erimielisten kanssa, koska tai oikeastaan heitä ei löydy. Mä en ainakaan väittelyihin keksinyt koskaan opponenttia, joka tuossa istuisi ja selittäisi minulle, että Teemu, kannattaa julkaista Suomen historiasta englannin kielellä, vain siten saat nämä tutkimustulokset osaksi maailmankulttuuria. Ja Suomen historiasta suomen kielellä kirjoittaminen ei hyödytä mitään. Haaste on esitetty hyvin mielelläni. Tuosta asiasta kuulisi painavia vastakkaisia mielipiteitä. Niin, siis piti kysyä siitä, että eikö ulkomailla ole ketään, jota kiinnostaisi Suomen historia? Kun musta tuntuu, että ulkomailla on aika paljon niitä, jotka kiinnostaa suomen kieli. Marginaalisesti ja ylipäätään minkä verran historia kiinnostaa ihmisiä. Ei ainakaan se voi olla lähtökohta, että yliopistossa valitsemme opinnäytteiden aiheet, jatkotutkimusten aiheet sillä perusteella, että juuri nämä ovat kansainvälisen tason teemoja. Näistä sitten syttyy joku pieni asiaharrastajapiiri maailman yliopistoissa. Musta tuntuu, että sä oot valinnut tommosia, tai sulla on aika paljon noissa sun kirjoissa tommosia isoja suomalaisia teemoja. Että sulla on kirja Raatteen tiestä ja sitten sulla on kirja Aleksis Kivestä ja tommosia. Noin tommosia ikään kuin kansallisia myyttejä. Niistä molemmista varmaan kirjoitettu aika monta kirjaa jo ennen sua. Mutta sulla on varmaan joku tällainen, sanokaamme nyt, suomalainen tai kansallinen henkilökohtainen motiivi, että vielä sinäkin kirjoitat kirjan Aleksis Kivestä, että edelliset kirjat eivät riitä. Toisaalta minä aloitin 1700-luvun seksuaalirikoksista ja eläimeen sekaantumisesta. Olen tehnyt pankeista, vakuutusyhtiöistä, metsäteollisuudesta ehkä enimmäkseen marginaalisia aiheita ja muutaman semmoisen jutun, josta lukijat, iso yleisö on kuullut etukäteen, kuten Aleksis Kivi ja Raatteen tie, Mannerheim. Ja niissäkin toivaukseni mulla on joku vähän semmoinen pienempi räppänä, että en hiihdä samaa latua kuin aikaisempi
tutkimus. Eikä missään Suomen historian isossa aiheessa oikeasti ole puhkitutkimisen vaaraa. Historioitsijoita on kuitenkin 5 miljoonan asukkaan valtiossa aika vähän ja jos muutama kymmenen heppua 50 vuodessa tutkii Raatteentietä, niin se on mitättömän vähän verrattuna Stalingradiin ja Alameiniin ja Kannaen ja Marathoniin. Aivan vapaasti saa minun puolesta muutkin tutkijat joko hiihtää niitä tuttuja latuja tai omia polkujaan tallata. Pysähdytään hetki siihen Raatteentielle, kun mun ensimmäinen kosketukseni sun kirjoitukseen on se, kun mä luin sen raatekirjan silloin, kun se ilmestyi. En mä nyt enää muista, koska se ilmestyi, mutta ehkä siitä on 7-8 vuotta tai jotain sitä luokkaa. Ja se oli aika raju kirja, että se oli semmoinen hyvin fyysinen. Siinä oli hyvin niin kuin jotenkin graavisti kuvattu sitä väkivaltaa ja pakkasta ja kaikkea sellaista. Ja silloin mä olin hyvin vaikuttunut. Mä ajattelin, että tämä, tai lähinnä vertailukohteeksi tuli mieleen toi Peter Englund ja sen tällainen ikään kuin historian kuvittaminen. Mutta se tuntui kuitenkin myös, että siinä oli kuitenkin tämmöinen tutkimuksellinen aspekti myös aika vahva. Miten, sulla on varmasti joku syy, miksi sä teet ne kirjat silleen hyvin, miten sen sanois, hyvin graavisti. Sä kiinnität paljon huomiota siihen tyyliin myöskin, että se olisi kaunokirjallisesti tai jotenkin kirjallisesti vaikuttavaa ja vakuuttavaa. Miten sä sen teet? Tai mikä on sun sellainen, miten sen sanoisi, ideaali, tavoite, idoli? Tykkäätkö esimerkiksi Peter Englundista tai jostain muusta vastaavasta? Englundilla on vapaat kädet. Hän ei juurikaan käytä lähdeviitteitä eikä tarvitsekaan. Historioitsijoista olen varmaan eniten oppinut Heikki Ylikankalta, joka oikeastaan 1970-luvulla keksi uudenlaisen kerrontatekniikan tai Suomessa täysin tuntemattoman, eli meni puukkojunkkareiden tai körttiläisten pään sisään, yritti niukoista lähteistä päätellä, mitä 1500-luvun nuijamiehet esittyvät, ja kaiken teki semmoisella pohjalaisella aika rankalla halkipoikkipinoon kielellä ja välillä riidellen akateemisten opponenttiensa kanssa sivulauseessa. Semmoista ylikangasmaista tekstiä minä harrastan. Varsinkin nyt vanhemmiten olen pyrkinyt rönsyilystä ja värikkyydestä niukkuuteen ja pelkkyyteen. En toivokseni ikinä laita tekstiin ylimääräisiä adverbejä tai adjektiivejä, vaan päinvastoin. Käytän vahvaa verbiä silloin, jos se lyhentää lausetta, että jos vituttaa oikeasti säästää kokonaisen sivulauseen, niin silloin sitä on sallittua käyttää, ei vaan semmoisessa heko-heko-merkityksessä. Siis tunnistatko tuommoisen niin kuin elävän historian ideaalin tai tuommoisen? Tunnistan elävän historian ideaalin, mutta kaiken mitä kirjoitan pitää olla totta tai perustuu asiakirjan lähteisiin tai ainakin pyrkiä totuuteen. Yhtään yksityiskohtaa ei saa lisätä tarinallista syystä, jos ei sitä ole löytynyt arkistosta. Tämmöinen tunnettu esimerkki, että jos tyttö ja poika juhannuskesällä kävelivät käsi kädessä latoon, niin siihen ei saa pistää sekaan, että linnut lauloivat, vaikka ne kaiken todennäköisyyden mukaan lauloivat. Mutta sen sijaan, jos kyse on rikoshistoriassa, niin täytyy miettiä motiiveja, vaikka niitä ei lue ruokko-oikeuden käynnin todistuksessa, että mistä syystä he menivät piiloon ihmisten katseilta ja niin edespäin. Sun kirjoissahan on hyvin tuommoinen aika niin kuin fyysinen ja väkivaltainen ja graavi suhde historiaan. Että siellä on eläimiin sekaantumista, sitten
sodissa haavoittumista, kuolemista, paleltumista. Aleksis Kivestäkin, kun sä kirjoitat, niin siinä paljon nousee esiin, että miten Aleksis veti jotakuta turpaan tai miten joku veti Aleksista turpaan. Johtuuko se siitä, että historian lähteet on tämmöiset, että tietysti kaikki rikostapaukset jää lähteisiin, vai onko sun mielestä niin, että entisaika vaan oli niin kuin tavattoman väkivaltaista verrattuna meidän aikaan? En ole varma, oliko entisaika väkivaltaisempaa, jos otamme mukaan epämääräisen henkisen väkivallan, mutta tuo on ehdottomasti totta, mitä sanoit. Lähdetilanne ratkaisee kaiken. Ennen 1800-luvun viimeisiä vuosikymmeniä kenestäkään meidän esi-isästämme, ihan pikkusta säätyläiskerrosta lukuun ottamatta, ei säilynyt päiväkirjoja, ei yksityiskirjeitäkään kalliin lumppupaperin aikakaudella. Tavallisesta ihmisestä ei voi kirjoittaa elämäkertaa, ellei hänelle kerran elämässään tai kerran viidessä sukupolvessa sattunut jotain epätavallista. Mahdollisimman törkeä rikos, jolloin tutkinnallista syistä kihlakunnan tuomari, pappi kysyvät, mikä oli sun elämäntilanne, miten teidän avioliitto hajosi, olitko kovin humalassa ja kumpi sen liityn loppujen lopuksi omisti. Ja aika usein, että tiedätkö mitä synti tarkoittaa, vai oletko kenties syyntakeeton ja sitten vältyt kuolemanrangaistuksesta. Rikolliset jotenkin huomiokipeyttäänsä nousevat sieltä saranharmaasta massasta ja tunkevat historioitsijan aiheeksi. Ja Aleksis Kivikin on aivan rajatapaus, siis hänen lapsuudestansa, nuoruudestansa, kun syntyi kirjallisen kulttuurin ulkopuolella. Ei juuri kummempia lähteitä kuin Jeesuksen lapsuudesta evankeliumit. Jotakin täytyy pienistä palasista kraatarin tilkkutäkkiä koota ja katsoa, mihin se riittää. Se oikeastaan tuntuu aika hauskalta. Tai hauskalta, mutta semmoiselta uskomattomalta, että Aleksis Kivikin, joka on meidän ehkä tämmöisen henkisen elämän jonkinlainen kulmakivi, näin voi varmaan ajatella, kun koko ajan tulee uusia tulkintoja Kivestä ja tai uusia ohjauksia, elokuvia ja elämäkertoja tulee ja kaikkea tulee, niin kuitenkin loppujen lopuksi niin tuntuu, että se varsinainen tieto hänen elämästään on hyvin fragmentaarista ja se on kuitenkin hyvin läheistä historiaa. Hän siitä oli kuin 150 vuotta. Se kuvaa just sitä, että mitä kauemmaksi historiaan mennään, niin sitä enemmän on varmaan arvaamista ja sitä vähemmän on tietoa. Valitettavasti. Aleksis Kiven primäärisimmät lähteet ovat 70 hänen kirjoittamaansa kirjettä. Hänen vastaanottamia ei säilynyt ollenkaan. Jos meiltä säilyy 70 sähköpostia, niin voiko meidän persoonaa siitä päätellä, tai voiko päätellä vaikka 20 vuotta meidän kuolemamme jälkeen koostetuista haastatteluista, joissa se informantti tietää, että tuosta vainajasta tuli isona suurmies ja ehkä kunnioittaa häntä ja liittää häneen kaikki mielenkiintoiset sattumukset, joita on yhdessä kylässä on tapahtunut. Kyllä se on hyvin hankala tehtävä, niin loistavia tutkijoita kuin Aleksis Kivi aiheessa pyörinytkin yli 100 vuoden ajan, niin totuus taitaa olla tavuttamattomissa. Ja minähän lupasin arkistollani ihmisille ja miksei muillekin sukututkijoille 1 000 euroa jokaisesta uudesta Aleksis Kiven kirjoittamasta kirjeestä, joka joku pystyisi arkistosta kaivamaan. Ei ole toistaiseksi kukaan tullut tonnia vaatimaan. Mutta jos mulla olisi samanlaiset resurssit kuin Qumranin käärojen tutkimiseen, niin kyllä niitä jossain pirongilaatikoissa maakunta-arkistojen luettelemattomissa kokoelmissa varmaan on vielä. Joo, siis kielitieteessähän on paljon tuommoisia samantyyppisiä ongelmia. Itseäni kiinnostaa esimerkiksi muinaispermin kieli, joka on 1300-luvulla kirjoitettua tällaista Komin ja Udmurtin välimuotoa, mutta se on siitä erikoista, että sitä on tosiaan kirjoitettu. Et kun Suomen kirjallinen historia alkaa oikeastaan kunnolla vasta 1500-luvulla,
Ja useimpien suomalaisuudesten kielten historia alkaa sitten vasta ehkä 1700-1800-luvulla, niin on tämmöinen yksi poikkeus, että tätä muinaispermiä kirjoitettiin 1300-1400-luvulla, ja se korpus on hyvin pieni, että sitten on ehkä yhteensä 50-60 sivua. Mutta sitten samaan aikaan on selvää, että se alkuperäinen korpus on tietenkin ollut ihan hirveän paljon isompi, ja nyt olettaisiin, että jossain Ust-Syssolskin luostarin niin kuin kenkälaatikossa olisi vielä muutama ikoni, jonka takapuolella olisi jotain muinaisperimiläistä tekstiä. Mutta kun on hyvin hankala niin kuin tietää, että mistä sitä nyt lähtisi hakemaan edes, just mielelläni toivoisin, että joku nyt äkkiä lupaisi suuria palkintoja. Ovatko ne uskonnollisia vai hallinnollisia tekstejä? Ne on kaikki on oikeastaan uskonnollisia tekstejä, eli ne on saarnoja ja sitten ne on rukouksia ja sitten joku Raamatun käännöksen palasia tai jotain tämmöisiä, siis kaikki säilyneet tekstit. Mutta tietysti sitten varmaan on saattanut jotain muutakin. Tuo varmaan 60 sivun suppeudessakin on aika uskomaton aarreaitan palanen. Mikä vahinko, ettei keskiajan kirja Suomesta ennen Agricolaa ole edes tuommoista. No itse asiassa kyllähän siitä on yllättävän paljon, sekin on sellainen minusta harha luulo, ettei Suomen kielestä ennen Agricolaa on noita muistomerkkejä, että onhan sitä itse asiassa, kun olen itsekin niistä kirjoittanut, että onhan Novgorodin tuohikirjeessä paljon enemmän suomea kuin mitä sanotaan, että aina sanotaan, että se on yksi suomenkielinen teksti, että se on totta, että se on yksi tämmöinen kokonainen teksti, mutta sittenhän siellä on lisäksi paljon muuta, että siellä on yksi tämmöinen sanalista, ja sitten siellä on hirveästi henkilönimiä ja paikan nimiä, ja sitten keskiajan latinankielisessä lähteessä on hirveästi henkilönimiä ja paikan nimiä, varmaan 1000 sanaa. Että kyllähän nyt kuitenkin aika paljon on kaikenlaista tämmöistä pientä, ja sitten on tämmöisiä pieniä pätkiä, rukoustekstejä ja tuommoisia, joita on erilaisissa kirkkokäsikirjojen marginaaleissa ja tämmöisissä, mutta tietysti kokonaisia tekstejä ei ole varsinaisesti ennen Agricolaa, siis semmoisia oikein kunnollisia. Paitsi suomenkielisten tekstien ylipäätään arkistolähteiden tuhoutuminen sapettaa mua melkein enemmän kuin mikään. Jos pystyisi aikakoneella matkustamaan taaksepäin, niin Turun palot 1400-1500-luvulla oli pahempia kuin Turun palo 1827. Koko Suomen keskiaika ja mahdollisesti vaikka miten mielenkiintoinen pakanallinen ja kristillinen henkilögalleria haihtu savuna ilmaan ja se palanen puuttuu suomalaisten itseymmärryksestä tänä päivänäkin. Ja olihan 1827 palossakin oli tämmöinen jännä piirre, että oli esimerkiksi tämä Ganandarin sanakirja, joka oli ensimmäinen laaja suomen kielen sanastolähde, joka siis 1770-luvulla kerätty materiaali, joka oli tämmöinen tämä Ganander, joka toimi siis pappina Rantsilassa, niin kävi kirjeenvaihtoa kaikenlaisten ympäri Suomea olevien muiden pappien kanssa ja pyysi niitä lähettämään isämeidän rukouksia omilla murteilla ja erilaisia sanastoja, että miten teidän kulmakunnassa sanotaan nämä ja nuo asiat. Ja sitten se teki tämmöisen noin 50 000 sanan sanaston ja sehän olisi tuhoutunut Turun palossa muuten, mutta se oli lainassa Porttaanilla kotona ja Porttaanin koti sitten ilmeisesti sijaitsi siinä noin neljäsosassa Turkua, joka ei palanut siinä suuressa palossa. Se kirjastohan muuten tuhoutui pääosin, että siitä säilyivät vain ne kirjat, jotka olivat jossain muualla kuin siinä kirjastossa. Ja se Ganandarin sanakirjan ainoa käsikirjoitettu kopio sitten säästyi. Kyllä olisi harmittanut sekin, jos se olisi tuhoutunut, mutta eipä sitten toisaalta tietäisi, että se olisi tuhoutunut, kun se olisi tuhoutunut. Kyllä sen tietäisi, ja jos haluamme ajatella myönteisesti, niin luojan lykky, että Matti Pohto keräili valtaosan siitä tuhoutuneesta kirjastosta palasina ympäri Suomea ja Pietarin seutuja. Suomalaisen kulttuurin varhaishistoria olisi aivan hakusessa, jos Turun palon vaurioiden korjaaminen ei olisi kiinnostanut ketään 1800-luvulla. Kerro vähän siitä eläimiin sekaantumisesta. Mitä sä oot oppinut ihmisestä tutkimalla 1700-luvun eläimiin sekaantumista? No, eläimeen sekaantuminen vainoaa minua iäti samalla tavalla kuin kaimaani taiteilija Teemu Mäkeä vainoaa se kissantappo. Video. Minä opiskeluaikana otin seminaarityön aiheeksi, hän ei merkitse yhtään mitään. Ei silloin ollut tietoa, että rupean historiatyöksi tekemään eläimeen sekaantumisen 1700-luvulla.
siitä syystä, että muuan dosentti Seppo Aalto luennolla ohimennen mainitsi siitä ja innostuin aiheesta. Tykkäsin vanhasta ruotsin kielestä ja vaikeista käsialoista. Pikkuhiljaa sain niistä tolkkua. Ja eläimen sekaantumista pidän yhä ehkä melkein tärkeimpänä tutkimusaiheena. Raatteentietä on monta kymmentä muutakin historioitsijaa tutkinut, mutta eläimen sekaantumissa olen uskoakseni johtava auktoriteetti Suomen maassa. Ja se ei ole siis kuriositeetti, vaan eläimen sekaantumista on telotettu suomalaisia huomattavasti enemmän kuin noituudesta. Se oli kaikkihan se tekee tapa 1700-luvulla kansanperinteessä huomattavasti näkyvämpi kuin homoseksuaalismi. Kaikin puolin iso asia, josta sateenkaari-ihmisetkin tänä päivänä vaikenevat. Anteeksi, saako tässä olla tässä vaiheessa kysyä, että kuinka monta naista tuomittiin? Yksi ainoa Suomessa joutui huhutuksi ja hänkin vapautui syytteestä ja sai sakotettua sitä herjaajansa. Eläimen sekaantuminen oli nuorehkojen miesten synti. Syytetyt aika lailla tavallisia heppuja, joilla ei ollut aikaisempaa rikostaustaa tai jotka eivät olleet aktin aikana päissänsä. Se oli, no ehkä nyt en itsetyydytykseen tänä päivänä vertaista, mutta kuitenkin aika yleinen kulttuuri-ilmiö. Millä mielellä pohdit tuota seksuaalisuuden historian muutosta niin kuin tästä kantista? Tai tuntuuko siltä, että nythän tällä hetkellä tässä yhteiskunnan keskusteluissa tuntuu, että kaikenlaiset seksuaalisuuskysymykset on niin kuin oikeudenmukaisuuskysymysten ihan etulinjassa, että koko ajan puhutaan homojen, lesbojen, transsukupuolisten oikeuksista ja tällaisista näin. Ja kuitenkin musta tuntuu, että näissä asioissa on paljon semmoista, mikä on aina kustakin historiallisesta kontekstista riippuvaa. Mä oon itse ajatellut omalla kohdalla, niin mä oon aina kokenut hyvin hankalaksi tämmöisen heteromiehen identiteetin. Et se on musta ollut aina aivan älytöntä. Muistan, kun olin ala-asteella ja olin tämmöinen ujo nörtti ja sain sitten turpaan sen takia, kun en mitään osannut kättä vääntää, enkä hiihtää, enkä painia, enkä jalkapalloa pelata, enkä pesäpalloa pelata, enkä mitään muutakaan, eikä kiinnostanutkaan. Ja sitten mä oon usein miettinyt, että jos mä olisinkin elänyt 20 vuotta tai 25 vuotta myöhemmin, niin ehkäpä mun kehitys olisi lähtenyt ihan eri suuntaan, koska sitten oltaisiin puhuttu jo jostain transsukupuolisuudesta, jostain semmoisesta, että ei kaikki ole miehiä, jotka siltä näyttää tai jotain. Mä en ole koskaan kuullutkaan tämmöisestä, tai kuullutkaan mistään tämmöisestä. Tuntuu, että näissäkin on paljon semmoista, mikä näyttäytyy meille niin kuin biologisena, mutta jossa on varmaan enemmän kulttuurista ja historiallista. Sukupuoli-identiteetti, erittäin vaikea selittää nykyihmiselle historiasta käsin 1600-1700-luvusta. Olen uskoakseni löytänyt tai ainakin esittänyt kaikki tähän mennessä tiedetyt homoseksuaalismia koskevat oikeudenkäynnit Suomessa 1600-1700-luvulla. Niitä ei ollut kuin puolen tusinaa. Ja kun sanon, että homoseksuaalismi oikeudenkäynti oli vähän sen, ihmiset sanoivat, että totta kai homoja oli silloin 6%, niin kuin tänä päivänäkin, ja he vaan piiloutuvat ja kätkeytyvät jonnekin marginaaleihin savupirtin hämärässä. Mutta mä ajattelen, että 1600-1700-luvulla ne identiteetit ne olivat niin erilaisia, että siis sellaisia ihmisiä, joita me kutsuisimme homoiksi, ei ollut silloin juuri lainkaan maisemissa, paitsi jossakin sotilasyhteisöissä kenties. Ehkä yläluokassa oli jonkun verran. Niin, aivan joka seurasi kansainvälisiä, ranskalaisia tai venäläisiä Pietarin maailmankaupungin vaikutteita, mutta ei tavallisessa kyläyhteisössä ollut homoja olemassa, ei hyvässä eikä pahassa. Tässä Kustaa III, olisiko se ollut homo kuitenkin? Niin, hovistahan on homo. Paljon juoruja, mutta ymmärtääkseni Kustaastakin ne todisteet ovat. Ne ovat runsaat, mutta jotenkin hapuilevaiset ja
pakoilevaiset. Se tuntuu kuitenkin, se Kustaa tuntuu tämmöiseltä, tai musta niin kuin kuningatar Kristiina ja Kustaa kolmas tuntuu tälleen niin kuin sukupuoli-identiteetiltä ja mielenkiintoisilta hahmoilta. Joo. Että kuningatar Kristiinahan on ehkä jonkinlainen sitten nykyymmärryksessä lesbo tai tuota aseksuaali tai muun sukupuolinen tai joku tällainen. Ja Kustaa kolmas on sitten taas tällainen ehkä klassinen homo tai joku tällainen ehkä ei niin kuin parisuhteisiin orientoitunut ollenkaan, vaan tämmöinen niin kuin panseksuaali. Niin, sieltä hovien röyhelöistä löytyy tuommoisia, mutta miksei löydy savupiirtin hämärästä vällyjen alta, jossa eri sukupuolet kuitenkin nukkuvat sikin sokin rykelmissä. Sehän on myös mielenkiintoista, että homoseksuaalismia ei 1600-1700-luvulla maallisessa laissa edes kriminalisoitu. Ja se oli varmaan kaikkien kannalta hyvä asia, ei puhjennut vainoja ja esivallalla oli kädet täynnä eläimen sekaantujen kanssa. He eivät joutuneet käyttämään resursseja homojen jahtaamiseen. Tähän on sitten hyvä aasinsilta tämmöiseen yleiseen historiatietoisuuteen. Tekisi mieli kysyä tällainen kuin banaali kysymys, että kun olet tuommoinen historiallisiin lähteisiin laajalti perehtynyt, eri aikakausien tuota henkistä omakuvaa tunteva ihminen, niin millä silmällä katsot nykyaikaa? Mitkä olisivat hyviä historiallisia analogioita ajallemme? Historia toistaa itseänsä, mutta aina sopivasti erilaisena. En missään nimessä tunnusta tätä aikaa edistyksellisemmäksi kuin muka taantumuksellinen 80-90-luku tai jotenkin valistuneemmaksi tai valaistuneemmaksi. Olen taipuvainen siis internetin ja somen perusteella väittämään, että me elämme poikkeuksellisen typerää, aivotonta epäkulttuurin epokkia. Ei voi mitään. Niin mistä tämä ilmenee somessa? Minulle väitetään aina vastaan, että internet ja tietokoneet ylipäätään ovat sama juttu kuin kirjapainotaito. Pyhät ja pahat tekstit vaan tulevat uudessa helpommassa muodossa. Mutta ei, minun mielestä kulttuurin tai tiedon kulutus ja punnitseminen, puntarointi on käytännössä vähentynyt sen klikkaustouhun ja keskittymiskyvyn täydellisen romahduksen takia sekä aikuisilla että lapsilla, sekä rahvalla että niin sanotulla hälymystöllä. Niin varmasti ainakin lukutraditiot on muuttunut, että mä itse huomaan itsessäni, koska olen tietysti tämmöinen nykyajan ihminen, että mä olen tämmöinen dopamiiniriippuvainen klikkailija, että mä koko ajan katselen, mitä netissä sanotaan ja reagoin ja näin. Ja sitten mä tietysti huomaan, että se lukemisen kokemus on muuttunut hyvin paljon. Että semmoinen, mä ehdin kuitenkin elämä sitten ehkä parikymmentä vuotta niin, että pääasiallinen ajanviete oli semmoisten jotenkin harmaantuneiden ja kellastuneiden paperisten niteiden lukeminen hiljaisuudessa ja niiden pohjalta muistiinpanojen tekeminen ja kirjoittaminen. Ja sitten se jotenkin vähän kerrassaan fragmentoitui sellaiseksi reagoinniksi erilaisiin tekstimassoihin, jotka pomppaa silmään, kun joku niitä suosittelee tai niitä oikein inhoaa. Ja kyllä mä oon tätä muutosta paljon pohtinut, että tietysti mä olisin taipuvan ajattelemaan, että siinä on kuten kaikissa muutoksissa, niin siinä on niin kuin sekä viisastavaa että tyhmistävää, että siinä on niin kuin molempia puolia. Tyhmistävää on varmasti se pitkäjänteisen lukemisen ja siihen liittyvän omaksumisen niin kuin muutos. Mutta sitten toisaalta viisastavaa voi olla se, että kyllä tekstiäkin on aika hyvin nyt saatavilla. Että kun mä esimerkiksi teen vaikka ihan perustieteellistä työtä, jota mä kuitenkin vielä teen, niin kaikki lähteethän on mulla siinä. Ani harvoinhan sitä nyt joutuu nykyisin lähteä vaikka yliopiston kirjastoon, että kaikki 1920-luvun niin kuin Syktyvkarin ylimääräiset bulletinkin löytyy
jostain PDF:nä ja niitä vaan siinä sitten lueskellaan ja niitä voi lukea yhtä aikaa sitten 30 muun tekstin kanssa samalta koneelta ja katsella näin. Mutta tosiaan siinä on joku semmoinen ehkä ruumiillinen kokemuksen ero, että se ruumiillinen lukemisen kokemus on erilainen, kun se kattaa monia tekstejä yhtä aikaa ja se tapahtuu siitä koneelta ja siihen liittyy se joku dopamiinihumala, jonka saa kaiken näköisistä reaktioista ja muista. Kyllä minä myönnän historian tutkimuksessa tuon saman, valtavasti aineistoa on käden ulottuvilla ja tavallaan se helpottaa ja huojentaa ja rikastaa kirjoittamisen tutkimuksen kokemusta. Mutta sittenkin, jos me tiedämme, että miljardien ihmisten päivittäisessä luku- tai selailu- klikkailukokemuksessa 70% erilaista hausta kohdistuu pornografiaan, niin minusta on liian korkealentoista puhua tietoyhteiskunnasta, kun pitäisi puhua pornoyhteiskunnasta. Ja jos on hyviä asioita, kirjastojen, arkistojen, tietokannat, tieteellisten julkaisujen helppo saavutettavuus, ehkä jopa sähköposti ja pankkipalvelut ovat hyviä asioita, niin onko niitä tarpeeksi? Abrahamin piti löytää Sodomasta, muistaakseni 10 vanhurskasta, jotta Herran viha ei tuhoa kaupunkia. Internetistä löytyy suhteessa suunnattomaan maailmallisen paljouteen liian vähän niitä hyviä asioita. Muuten olen sitä mieltä, että internet on tuhottu. Etkö itse katso nettipornoa? No, tuommoisen kysymykseen ei tietenkään kukaan voi rehellisesti vastata. Kun ajattelin vaan, että sekin voi varmaan lisätä tietoisuutta monenlaisista seksuaalisuuksista ja jollain tavalla niin kuin muuttaa meidän käyttäytymistä ja, niin, ja meidän himon ja halun ja ruumiillisuuden taloutta. Ja sillähän on paljon vaikutusta siihen. Ehkä tulevaisuuden eläimeen sekaantujia vastaavat yhteiskunnalliset ryhmät nyt tällä hetkellä siellä silmä kovana vahtaavat kaikenlaisia asioita ja sieltä syntyy uusia historiallisia tietoisuuksia. Niin, ihmeellisen neitseellisesti olen pysynyt pois sosiaalista mediasta, Twitteristä, Facebookista, mitä niitä tänä päivänä onkaan. Ehkä se nykyisin ei ole edes periaatepäätös, vaan kun käy joka päivä, joka yö töissä ja myymälöissä, lapset ovat pieniä, niin ihan sellaista aikasyöppöä saa enää päästä omaan todellisuuteensa. Niin mä ihailen sitä, että sä et ole minkäänlaisissa sosiaalisissa medioissa. Sä oot ehkä kutakuinkin ainoa henkilö, joka ei ole missään sosiaalisessa mediassa. Eiköhän niitä maan hiljaisia ole useampiakin. On tai, niitä tai, muitakin, tai jopa mutta siis semmoinen vastarintaliike, joka on vetäytynyt siellä jonkun aikaa pyörittyä, huomannut sen hömpäksi. Ja mitä ihmettä minä siitä kärsisin? Pelkästään hyötyä ollut siitä, että olen vältellyt sosiaalisia medioita. Ihan totuudenmukaisesti sanottuna, en ole eläissäni saanut yhtään ainoata vihaviestiä, vaikka mun sähköpostiosoite on helposti saatavilla yrityksen sivulta. Yhtään ainoata kertaa kukaan ei ole edes silmästä silmään kohdattaessa siis huutanut mulle tai haukkunut mua. En ainakaan muista, vaikka ennen koronaa mulla oli 100 yleisöluentoa vuodessa. Eikä kukaan edes ole suoraan sähköpostitse lähettänyt mitään ilkeyksiä. Olisiko niin, että se kaikki vihanpito ja kiukuttelu rajoittuu sinne somen keinoelämään. Jos siitä itse pullahtaa ulos, niin välttyy paljolta mieliharmilta. Saatko sä vihaviestejä Helsingin Yleisradion kolumnien takia? Kyllä mä saan jonkun verran, joo. Siis ihan uhkauksia ja haistatuksia? Ja No uhkauksia en ole saanut kyllä vissiin koskaan, mutta haistattelua saan aika paljonkin. Mutta mä en kyllä häiriinny siitä yhtään. Et mua usein ihmetyttää, kun sitten monet häiriintyy siitä hirveästi ja sitten ne
valittavat siitä, että onpas kauheaa, kun vittuillaan. Niin. Kun ei se mua kyllä häiritse, kun musta se on vaan ihan semmoinen, että mä ensimmäisenä ajattelen, että ehkä tällä ihmisellä on nyt niin jotain ongelmia itsensä tai kanssa, kun hänen että täytyy niin paljon vihata minun kolumniani, että hän uskoo, että minä olen, no siis ne vaihtoehdot on hyvin vähissä yleensä, että olen kommunisti tai olen natsi tai olen natsien hyysääjä tai olen viherpiipertäjä tai jollain tavalla täysin niin kuin pihalla muuten. Tämähän on vain tämmöisiä, siis muutamia tämmöisiä asentoja. On. Niin, eikö kolumni tai pakina ole silloin juuri onnistunut, jos joku siitä ärsyntyy? Joo, kyllä mä ainakin ajattelen, niin... että se kuuluu siihen semmoisen hyvän kolumnin menestykseen, että siitä tulee niin kuin 4-5 vihaviestiä. Ja vihaviestien uhrit, nettikiusaamisen uhrit, minun on jotenkin vaikea samastua heidän kärsimykseensä, kun kirjoitan sodista ja kirvesmurhista. Mikä siinä somekiusaamisessa on niin kamalaa? Mikä on pahinta, mitä somekiusatulle voi tapahtua? Se, että hänen sähköpostipalvelunsa tukkiutuu jostain viestistä. Eiköhän sen nyt kestä ihminen, jolla on muuten kaikki kunnossa. Oletko sitä mieltä, että onko mahdollista, että somekiusaamisesta ja nettivihasta jopa liikaa meuhkataan? Mä joskus ajattelen, että somekiusaamisestaan avautuvat sellaiset tutkijat, joiden teksteillä ei tosiasiassa ole mitään yleisöä, ei kannattajia eikä vastustajia. Joo, kyllä mä myös paljon mietin, mulle usein kanssa, tai siis sä et ole nyt ehkä niin leimallisesti sotahistorioitsija, mutta mulla on tämmöinen kuitenkin, vaikka mä en ole siis perinteinen heteromies, niin mulla on kuitenkin tämmöinen perinteinen heteromiesharrastus, että mä olen obsessoitunut sotahistoriaan ja siihen liittyviin kärsimysnäytelmiin. Ja sitten yleensä, kun mulla on semmoisia ehkä lähes päivittäisiä tai vähintäänkin viikoittain, monta kertaa on semmoisia suuria häpeän hetkiä, että koen, että olen epäonnistunut siinä tai tässä tai tuossa, tai sitten joku tuntematon vinkuintiaanikin netissä haukkuu tai jotain, mikä ei kyllä mua hirveästi usein hävetä, mutta se saattaa liittyä johonkin semmoiseen omaan epäonnistumisen kokemukseen. Sitten mulla kyllä helposti aina mieli juuri askaroi semmoisten asioiden kanssa, että onpa nyt mukavaa, että en ole niin kuin raatteen tiellä motissa oleva venäläinen, joka on juuri niin kuin näkee 5. päivää nälkää ja on haavoittunut ja sitten tähän nyt sitten jäätyy kuoliaaksi. Tai onpa mukavaa, että en ole Tsushiman salmen meritaistelussa kaatuneella panssarilaivalla siinä juuri kun hait alkaa syödä mun jalkaa. Että kyllä mä sitten usein ajattelen, että tämä on helppoa aikaa kuitenkin monessa mielessä, että helpollahan mä oon päästy. Että niin. Meidän isoisien sukupolvi kävi sekä talvi- että jatkosodan ja heidän isien sukupolvi kävi 1918 sodat ja kovin vähän lähemmin on päästy, jos meidän pahimmat kokemukset on semmoisia, että joku on sanonut netissä homoksi. Niin, mutta lieneekö nettikiusattujen kärsimys todellinen vai onko se näytelty tai teeskennelty tai itse petoksellinen? Pystytkö sinä tuntemaan sääliä nettikiusattuja lähimmäisiä kohtaan? Niin, mä ajattelin, että siinä on varmaan kaksi asiaa, että tietysti on varmaan oikeaa kärsimystä jonkun verran, mutta sitten musta tuntuu, että hyvin paljon on semmoista, että on niin kuin vallankäyttöä sellaisen uhriposition varjolla, että sitä on hyvin paljon, että nythän on tämmöinen tietynlainen ryhmä oikein ihmisiä sekä oikealla että vasemmalla että kaiken näköisissä porukoissa, jotka oikein etsii syitä uhriutua, että jos joku nyt netissä olisi sanonut jotain pahasti, niin sitten sitä kautta pystyy hankkimaan omalle asialleen näkyvyyttä ja valtaa ja edistämään omia tavoitteita. Eikä siinä mitään vikaa, että sehän on ihan hyvä strategia muiden ohella, mutta että mun mielestä sitä ei saa nyt ehkä kuitenkaan sitten sekoittaa semmoiseen aitoon kärsimykseen, vai lieneekö kuitenkin niin, että nämäkin jotenkin limittyy sitten toisiinsa tuolla jotenkin semmoisella omituisella tavalla. Nykyihminen hän on sekä se ei ole sillä tavalla, että siinä on ihminen ja sen julkinen kuva, vaan siinä on ihminen, joka katsoo peiliä ja
ihailee itseään ja niin kuin kauhistelee itsensä kohdistuvia iskuja. Että eiköhän se ole sen koko somen idea, että kun se toimii semmoisena peilinä, se on niin vahva semmoinen, me peilataan itseämme sieltä, me nähdään itsemme siinä, me nähdään itsemme niissä tykyissä ja niiden puutteissa ja sitä kautta se koko minuus rakentuu. Se on outo tapa rakentaa minuutta ja se on varmaan hyvin erilainen kuin 1700-luvun äijillä ja Aleksis Kivellä. Joo. Luulen, että kaikilla isoilla asioilla on etupuoli ja takapuoli ja ajanhenki ei puhalla samaan suuntaan loputtomasti. Ehkä tällä vuosikymmenellä tulemme näkemään voimakkaamman vastareaktion internetin ja sosiaalisen median ylivaltaa vastaan ja 2031 iso osa suomalaisista saattaa hyvinkin heittää ne vekottimet hevon kuuseen. Niin, tai sitten voi olla, että ne kielletään, että eikö tämäkin olisi mahdollinen skenaario, että useinhan käy niin, että havaitaan jossain vaiheessa, että uusi teknologia aiheuttaa ongelmia ja sitten sitä ruvetaan rajoittamaan, että tämähän, niin. Tämähän on myös mahdollinen kehitys. Ala-asteen asioita olen jonkun verran seurannut. Siellä taitaa olla puhelinvälkkä tai joku, että onko kerran viikossa tai kerran kuukaudessa saa pelata puhelinta. Mutta silloin, jos oppilaat saavat äänestää, että leikimmekö piilosta koulun käytävillä tai ulkona vai pelaammeko puhelimella, niin puhelin voittaa aina. Se on jotenkin niin imeytynyt nykyisin äidin maitoon ja yhä nuoremmilla lapsilla. Jos kysyt analogiaa menneisyyteen, niin minun mielestä noita asiat 1600-luvun noita prosessit vaikuttavat samanlaiselta kuin nykyajan kännykkäjutut. Silloinhan vanhemmat pelkästään noidat vievät lapset unissa blokullaan saatanan kesteihin. Ja tänä päivänä nämä langattomat noidat ovat yötä päivää vähintään 24 tuntia vuorokaudessa läsnä lasten ja aikuisten elämässä. Pidätkö omille lapsille kännykkäkuria? Toistaiseksi eivät ole vielä tempautuneet siihen paheeseen. Jää nähtäväksi, pystyykö sitä kukaan vanhempi käytännössä vastustamaan. Miten sinulla asia laitetaan? No kun en mä osaa, en mä pysty sitä pitämään. Mä oon hyvin huono pitämään kuria omalle itselle kuin missään asiassa. Mä oon semmoinen, että mä syön ja juon kaiken heti ja naputtelen itteni täyteen dopamiinia niin kuin siitä riemusta, että joku tykkäs mun päivityksestä. Tai että mulla ei ole mitään itsekuria noin ylipäänsä elämässä. Että se, että jos mä oon saanut jotain aikaan, niin se ei johdu mun itsekurista, vaan se johtuu vaan sitten innostuksesta. Että jos mä oon vaikka tutkijana tai kirjoittajana saanut jotain aikaan, niin se ei ole mikään semmoinen, että mä oon kurinalaisesti istunut alas ja saanut valmiiksi, vaan se on vaan se, että mulla on ollut semmoinen hirveä innostus, että nyt tämä pitää tässä tehdä. Ja sitten kun se on valmis, niin on tullut hyvä mieli. Eli sulle on tärkeää. Mutta muuten siis helposti, mä oon jatkuvasti niin kuin kahden askeleen päässä siitä, että mä vaan söisin maailman kaiken läskin, joisin maailman kaiken alkoholin, painaisin maailman kaikkia nappeja ja antaisin mun lastenkin painaa kaikkia nappeja. Ja, tai siis, että se on ihan näin pienestä kiinni. Joo. Mutta jotenkin mä tässä ketkuttelen. Onko sun kolumneissa sulle tärkeämpää se vastaanotto ja asettuminen siihen odotushorisonttiin vai onko se teksti itsessänsä? Että jos tämä sun mielestä meni täysin nappiin, niin aivan sama, mitä some siitä ajattelee. No kyllä se tekstin sisältö on kuitenkin tärkeämpi ilman muuta. Että ne kolumnithan on ehkä silleen yksi korkeataan 10% mun työstä on tuommoista. Että 90% mun kirjoittamisestahan on tieteellistä kirjoittamista. Ja niillähän on joka tapauksessa tosiaan, niin kuin hyvin tiedät, niin 10-30 lukijaa niillä mun jollain etymologisilla artikkeleilla. Mä oon täysin tottunut siis siihen, että ei niitä kukaan lue. Mutta totta kai sitten on olemassa semmosia niin kuin hyvin päteviä arvostelijoita tai päteviä lukijoita, joiden palaute merkitsee mulle paljon. Että jos mä oon kirjoittanut vaikka 80 sivua jostain
suomalaiskomilaisista kontakteista ja niiden heijastumisesta sanastossa ja miten nämä suhteet keskiaikana meni Pohjois-Venäjällä. Sehän on myös historian tutkimusta tietysti myös. Niin totta kai jos sitten joku semmoinen tuntemani toisen yliopiston professori sanoi, että mitä Saarikin, se kirjoitti ihan täyttä paskaa, niin kyllä sitten hävettäisi. Mutta sitten jos jotkut tuolla 100 tyyppiä peukuttaa, niin ei se mua kyllä paljon kiinnosta, täytyy sanoa. Siis 100 peukkua ylös tai alas, niin kuin jo asiantuntemattomien ihmisten peukut, niin ei ne mua hirveästi kiehdo. Mutta sanottuani tämän, niin totta kai sitten täytyy sanoa, että kyllähän se sitten taas hivelee, kun kuitenkin joskus käy niin, että jostain syystä joku teksti on hirveän suosittu. Mitä itse ajattelet? Sukitekstit on hirveän suosittuja ollakseen suomenkielistä asiaproosaa. Niin painoksethan on aivan järkyttäviä. No en pääse kehumaan. Leipä on pieninä palasina ja joskus saa hampaat irvessä ja kenet veressä myytyä jotain sepustusta 10 000 kappaletta. Niin, 10 000 kappaletta. Mäkin olen kirjoittanut asiaproosakirjoja suomen kielellä, niin ei ole 3000 myynyt ja nekin myy hyvin. Moni asiaproosakirja myy 1000 kappaletta. Eihän niiden lukuja kannata tuijottaa jokaiselle tulevaan paha mieli, koska kirjallisuuden yleinen suhdanne on mitä on tänä päivänä. Ehkä mä sanon keskustelun alkuvaiheessa väärin, että semmoiselle tekstille ei ole mitään merkitystä, jonka lukee vain 5 tai 10 ihmistä maailmassa. Kasautuuhan ne siihen yhteiseen kansalliseen tai koko ihmiskunnan kokoisen tietopankkiin. Ja 1800-luvun ketä kiinnostaa historioilla, ketä kiinnostaa kielitieteellä, on näkymätön iso heijastusvaikutus 2020-luvun sivistykseen. Niin, kyllä mä ajattelen ilman muuta. Ei Kananderinkaan kirjoituksia lukenut 1700-luvulla käytössä katsottuna kukaan. Niin, sitähän ei 1700-luvulla vielä ehditty painaakaan, että se painettiin niin sitten vasta 1800-luvun loppupuolella, saatiin faksimille tehtyä. Mutta että sitten vielä tähänkään päivään mennessä Kananderin sanakirjaa ei ole varmaan montaa sataa ihmistä lukenut, mutta sillä on silti hirveä vaikutus. Niin, eikä Lennurutin Kalevalakaan 1830-40-luvulla vielä käynyt kaupaksi lainkaan. Mutta se jollakin tavalla se imeytyy kansakunnan aivosoluihin ja vähän ihmiskunnankin. Ja se, että jos teksti on hyvä, niin se on siellä käytettävissä, löytyy, jos ei muuten kansalliskirjaston Fennica-tietokannasta, ja seuraava neropatti voi kolmen sukupolven kuluttua sen sieltä kaivaa esiin sitten. Pakkohan sitä ajatella tuommoista pientä kuolemattomuutta tai sukupolvien päähän kantava merkitystä, eikä sitä, miten paljon tänä päivänä joku niiden myy tai saa klikkauksia. Niin, musta se tuntuu hassulta, että sä oot sitä mieltä, että jos vaan 10 000 kappaletta menee, niin voi kauhistus, kun musta se tuntuu siltä, että sehän on aivan älytön määrä. Mä tunnen ehkä 100 ihmistä, siis silleen oikeasti tunnen. 10 000 on 100 × 100. Siis aivan älytön määrä niin kuin tuntemattomia hienoja tyyppejä, joita on niin kuin, kuule, Forssassa ja Ristimäellä saakka. Mutta tuossa on vielä yksi harha. Ostetuista kirjoista luetaan ehkä vain 10%. Ne on isänpäivälahjoja, joululahjoja isoisälle, joka valitettavasti on dementti, eikä enää pysty sitä lukemaan. Minun mielestä oikeellisempi mittari on kirjaston varausjonot. Niistä näkee, että joku on oma-aloitteisesti halukas tämän kirjan lukemaan, vaikka sitten ehkä jättää se sikseen lyhyen lauksen jälkeen. Niin, mutta eiköhän nekin sulla liene aika pitkiä. Mä yritin nimittäin nyt tätä tilaisuutta varten, niin vähän ajattelin, että mä nyt vähän preppaan ja luen sun kirjoja, mutta ne oli kaikki lainassa. Ja piti vähän jonotella ja katsoa, että ei niitä ollut niin helposti kirjastossa saatavissa. No, minun talouskirjoja luultavasti ei lue kuin just se 10-30 ihmistä, mutta pidän taloushistoriaa, yrityshistoriikkeja tärkeitä. Siitä voi ehkä olla hyötyä jollekin tuoreelle toimitusjohtajalle, jos välttää menneisyyden hasarit tai uskaltaa ottaa jonkun riskin, mene ja tiedä.
Niin, mitä taloushistoriasta voi oppia? Musta tuntuu, että nythän on paljon, siis netissä, jossa et käy, niin käydään paljon tämmöistä oikeiston ja vasemmiston välistä kummallista varjonyrkkeilyä, niin kuin varmaan olet kuullut netissä käyviltä läheisiltäsi, että siellä on paljon, siellä on tämmöiset ihmeelliset leirit, oikeisto haukkuu vasemmistoa ja vasemmisto haukkuu oikeistoa ja kaikki haukkuu persuja, paitsi persut, jotka haukkuu kaikkia ja ennen kaikkea maahanmuuttajia, mutta miten asemoisit itsesi tämmöiselle oikeisto-vasemmisto-akselille? Osaisitko edes asemoida? Minulla on hyvin vasemmistolainen tausta. Vanhempani olivat taistolaisia. Ja omasta mielestäni olen kirjoittanut paljon fanaattisia kolumneja luonnonsuojelun puolesta, mutta ehkä jossain kansallisissa kysymyksissä lipeen oikealle. Ja olen käynyt Alkio-opiston, eli ehkä minussa on jotain keskustalaisiakin soluja. Asemoiminen on melko vaarallista, muuten kaikko on niistä 10 000:sta 7 000 kirjanostajaa. Niin se on, joo. Siis eksplikoin vähän sitä, kun sanoit, että kansallisissa asioissa lipeät oikealle. Itteeni häiritsee se, että kun mä oon kanssa, mä ajattelen, että mä oon niin kuin itse ymmärrykseltä, niin ehkä kanssa aika vasemmistolainen sillä tavalla, että mä ajattelen, että yhteiskunnan pääasiallinen tehtävä on ottaa rahaa rikkailta ja jakaa sitä köyhille. Ja just ottaa rahaa firmoilta ja antaa yliopistoille ja taidemuseoille sun muille tämmöisille teattereille ja muille. Se on niin kuin musta, mihin yhteiskuntaa tarvitaan, että hyväosaiset pärjää aina, että ne pärjää, oli yhteiskuntaa tai ei. Ne pärjää täyden anarkiankin oloissa, mutta heikot ei pärjää muuta kuin yhteiskunnan tuella. Mutta sitten itteni jonkun verran kyllä kiusaa se, että siinä niin kuin poliittisessa vasemmistossa puuttuu minusta paljon ymmärrystä tällaisille kansallisille teemoille, joita nyt sitten voisi olla vaikka kieli. Ja siis ylipäänsä ehkä se ymmärrys siitä, että mun mielestä tämän niin kuin Suomen valtion, jos sillä voi olla joku, jos sillä nyt joku tarkoitus on tai tämmöinen historiallinen merkitys, niin minusta se on se, että se on tämmöinen infra, jonka avulla me voidaan toimia suomeksi ja jonka niin kuin pääasiallinen tehtävä on ylläpitää suomen kielellä toimimisen rakenteita ja siinä kulttuurissa traditiossa toimimisen rakenteita, joka on syntynyt suomen kielen ympärille. Mutta että tämmöinenkin asia tuntuu, että sekin on niin kuin hankalasti sanaistettavissa nykyajan yhteiskunnallisessa. Tai helposti sitten käy niin, että tulee leimatuksi natsiksi. Ja miksi kansallismielisyys ja työväen aate sijaitsevat tänään niin kaukana toisistaan? Työväen aatehan on tietysti Suomessa syntynyt kansallismielisyydestä samasta sotkan munasta kuin muutkin puolueet. Ja työväen agendalla oli erittäin vahvasti suomenkielisen ja suomenkielisen kulttuuri, ei vain korkeakulttuuri, myös kansankulttuurin kohottaminen 1800-1900-luvulla. Omituisia keinotekoisiakin vastakkainasetteluja. Kansallismielisen vastakohtahan ei ole kansallismielisen vastakohta ei ole kansainvälinen, vaan kansallismieletön. Ja tämän päivän puolueesta ehkä mikään ei sisimmässä olekaan kansallismieletön. Siitä on vaan tullut hokema, että kansallismielisyys on jotenkin perkeleistä ja liittyy natseihin. Joo, se on mun mielestä myös hyvin vaivaannuttavaa. Musta myös tuntuu, että nämä siis suomalaisuuden suurmiehet, siis Lönnrot ja Ahlqvist ja Snellman ja Topelius ja myöskin Kivi ja kaikki, niin musta tuntuu, että ne oli tämmöisiä siinä mielessä vasemmistolaisia, että näettiin, että pitää antaa kaikille jotain, että se suomen kielistäminen oli tämmöinen niin kuin luokkaprojekti, että yläluokka meillä jo on, sillä on kulttuuria. Ja nyt pitää antaa sitten myös talonpojille ja teollisuustyöväestölle ja maattomille ja kaikille pitää antaa mahdollisuuksia kilpailla lukemisen ja
tämmöisen saralla. Ja sitten myöhemmin tuli sitten työväen kulttuuri, kun tuli tämä vasemmistolainen modernisaatio ja kansainvälinen työväenliike, niin siihenkin kuului hyvin vahvasti tämmöinen korkeakulttuuri kaipuu, että kun esimerkiksi oma isoisäni isä oli Suomen ensimmäisessä parlamentissa SOSDEM-edustaja, niin niillähän oli hyvin vahva tällainen, että pitää saada työväen teattereita, pitää saada työväen orkestereita, pitää saada työväen niin kuin sitä ja tätä. Ja musta tuntuu, että se oli aika erityyppinen käsitys kansankulttuurista kuin mikä nykyisin on. Nykyisin on aika paljon tämmöinen, että ehkä moni ajattelee, että ooppera ja teatteri ja tämmöinen, että tämä on tämmöistä ihmeellistä eliittihömpötystä, että sen sijaan olisi sitten hyvä saada katukulttuuria ja vähän graffaa ja vähän skeittausta ja vähän tällaista. Nämä asetetaan niin kuin kummallisesti vastakkain, vaikka musta tuntuu, että se idea pitäisi olla just se, että saataisiin kaikki duunarit ja putseritkin menemään oopperaan myös. Niin, taikka sitten oopperan on jalkauduttava semmoisiin tiloihin, joissa duunarit ja pulssaritkin viihtyvät, kuten sota-aikana tapahtui viimeksi. Mutta tuo kansallisen liikkeen esihistoria on tuiki tuntematon tämän päivän poliitikoille, siis 1800-luvun fenomaan. Ja luulin, että esimerkiksi vihreä liike, vihreät puolueena, eivät lainkaan tiedosta, että heidän juurensa ovat kansallisromantiikassa. Ja luonnonsuojelu alku 1800-luvulla riittyy hyvin vahvasti Kalevalaan ja nationalistisiin virtauksiin, joiden takia metsissä nähtiin semmoisia kauneusarvoja, joista kaskeajat ja tervanpolttajat eivät olleet kuulleetkaan ennen kansallisaatteen läpimurtoa. Mutta se on niin vaikea teema, ei varmaankaan tänä vuonna itsenäisyys päivän puheisiin löydät 1800-luku on täysin passee pois muodista. Poliitikkojen historiaviittaukset muutenkin rajoittuvat viime sotiin ja natseihin. Ehkä joku voi muistaa 70-luvun taistolaisten ylilyönnit. Niin, piti oikeastaan seuraavaksi kysyäkin sulta tuosta, että mitä tykkäät suomalaisten historiatietoisuudesta? Että miksi siihen ei mahdu mitään muuta kuin Kekkonen ja Mannerheim? Suomi on hyvä historiamaa. Suomessa on paljon palkattomia kyläkirjojen, paikallishistorioiden, sukututkimusten tekemisiä. Ja 5 miljoonan asukkaan valtioksi ihan kohtalainen lukijapohja vähän kummallisimmistakin aiheista kirjoittaa. Mutta sodat hallitsevat kansallista tietoisuutta. Ne on sen suurin kollektiivinen kokemus kaikissa maailmanmaissa, jopa Ruotsissa. Vaikka ei ole 200 vuoteen sotia ollutkaan. Veret seisautuvammat tarinat löytyy vuodesta 18 ja talvisodasta ja jatkosodasta. Vaikka jossain kyselytutkimuksessa ihmiset kuuliaisesti väittävät, että hyvinvointiin valtion synty on jo heille tärkeämpi kansallinen kertomus. Onko sun mielestä täällä hyvinvointivaltio muuten? Aineellinen kerskakulutusvaltio, henkinen hyvinvointi on samalla tasolla, siis en väitä, että se on huonontunutkaan kuin 100 vuotta sitten, 200 vuotta sitten tai 300 vuotta sitten. Ei edes kaikki voipa pohjoismainen, mikäli ei hyvinvointiyhteiskunta pysty jalostamaan kansalaisiaan tai poistamaan ajattomia kipuja. Kipupisteet vaan siirtyvät. Enkä usko siihen, että hyvinvointi voi merkittävästi parantua. Köyhät on aina keskuudessamme. Siis vaikka jokaista syrjäytynyttä paapois vieressä yksi sosiaalityöntekijä, niin sekä hoivattavat että hoivaajat ovat loppujen lopuksi yksin tässä matrosassa maailmassa. No mutta onko sitten mitään, mitä historiasta voi oppia? Itse toivoisi kuitenkin, että olisi myös niin, että jos olisi historiatietoisuutta, niin sitten olisi vähän syvempi käsitys siitä, että mistä me tullaan, ja ehkä vähän enemmän avuja ohjata meitä sinne, minne mennään. Se ei valitettavasti mene niin, että historia on nykyisyyden käyttöopas, josta hakusanan lama
pandemia, sota kohdalta löytyy joku kouriin tuntuva vastaus historiasta. Säteilee vaan myötätuntoa menneitä kanssa ihmisiä kohtaan, sydämen sivistystä, mutta ei ikinä sellaista viisausta, jonka voimme muuttaa rahaksi tai hyvinvoinniksi tai turvallisuudeksi. En minä ainakaan keksinyt sellaista kaavaa. Ja masentavaa kyllä ei ole kovin helppo edes osoittaa, että jotakin tiettyjä poliitikkoja olisi historia valtavasti viisastanut. Tai ehkä onkin viisastanut, mutta sellaisella tavalla, jota me normaali-ihmiset pidämme hulluutena. Olihan esimerkiksi Stalin tunnetusti historian suurkuluttaja ja erittäin lukenut omillakin aivoilla ajatteleva historia-ihminen. Kyllä minusta tuntuu, että Hitlerkin oli hyvin kiinnostunut Hitler-historiasta. Ne oli hyvin tämmöisiä tavallaan historiatietoisia henkilöitä molemmat. Kyllä, mutta ehkä he säteili jotain sydämen sivistystä, mutta ei sillä tavalla kuin me muut toivomme. Nyt jos saisit nostaa historian aarreaitoista jotain asioita meidän tietoisuuteen, semmoisia, jotka siinä ei ole niin vahvasti, mitä nostasit? Mannerheim ja Kivi ovat jo patsaansa saaneet, mutta kulttuuripersoonia ja 1600-1700-luvun Suomesta, sellaisesta ajasta, jolloin Suome ei ollut kansakuntana olemassakaan ja kirjakielikin ihan miten sattuu sellaisia heppuja, jotka loivat tietämättään pohjan meidän sivistyksellä ja vaikuttivat siis jo ennen 1800-luvun kansallista heräämistä. Eli ketä? Sellaisesta miekkosesta kuin Daniel Medelplan olen pitänyt usein luentoja Pälkäneen rauniokirkossa. Tämä Medelplan kyhäsi käsityönä maailman ainoan puuaapisen ison vihan viheliäisinä vuosina 1710-luvulla. Symbolisti merkittävä teko todistaa kansan sivistyksen jatkumosta Suomen maassa. Ja tuo Daniel Medelplan ansaitsisi patsaan Helsinkiin näkyvälle paikalle siitäkin syystä, että hänellä oli niin kova elämä, paljon rankempaa sortoa ja kärsimystä koki kuin Aleksis Kivi konsanaan. Mä oon itse ajatellut, että Jaakko Juteini olisi hyvä tämmöinen patsaan kohde, kun se oli musta siitä kiva, kun se oli tämmöinen valistusmies. Että meidän ehkä semmoinen iso ero musta tuntuu suomalaisessa yhteiskunnassa verrattuna vaikka ranskalaiseen tai saksalaiseen yhteiskuntaan on se, että suomalaisuus luotiin suoraan romantiikan ajan läpi. Eli se mainitsit vihreän liikkeen, niin kuin nämä kansallisromanttiset juuret, voitaisiin puhua tästä kielinationalismin kansallisromanttisista juurista ja niin edelleen, mutta että valistus oli Suomessa hyvin ohut. Että se oikeastaan, kun siinä kävi se hassu, että sitten juuri siinä kohtaa, kun se oli nousemassa, niin sitten liityttiinkin Venäjään, jossa ei ollut tämmöistä valistusfilosofista traditiota, tai se ei ollut ainakaan kovin vahva. Niin mä ajattelin, että jos se olisi ollut vähän vahvempi se valistusfilosofinen traditio, niin sitten meillä voisi olla ehkä vähän vähemmän semmoista sokeaa uskoa valtion kaikkivoipaisuuteen ja siihen, että kyllä varmasti presidentti ja puolustusvoimat aina ovat oikeassa. Ja sitten voisi olla vähän ehkä enemmän semmoista käsitystä siitäkin, että tämä suomalaisuus ei ole niin ainutlaatuista, vaan että kaikki kansat on jollain tavalla veljiä keskenään tai jotain tällaista. Että se oli musta se oli kiva hahmo se Juteini siitä, että sillä oli tämä, että suomen kieli on osa tämmöistä valistusprojektia, että suomen kieli on osa maailmankulttuuria ja maailmanhistoriaa, jotain tällaista. Juteini on minulle hyvin rakas Viipurinkin kautta ja on hauska lukea hänen aikansa sosiaalisen median ilmiöstä tai erään hänen teostensa vastaanotosta ja minkälaista oli Jumalan pilkka tai kansankulttuuri 1810-1820-luvun Suomessa. No niin, tässä on aika paljon nyt juteltu. Ehkä ollaan kohta siinä kulminaatiopisteessä, että yleisökin voisi jotakin kysyä. Haluatko kysyä jotain multa? No ihmetyttää sinun
kieli pääsi? Miten on mahdollista, että ihminen suurin piirtein täysjärkisen kirjoissa kulkeva hallitsee yli 10 kieltä? Jakaako sun persoonallisuutesi lohkoihin? Niin, no se on tietysti vaan näennäistä se täysjärkisyys. Että musta se on semmoinen pakko-oireisuuden alalaji, se kielipää. Että jos mä jossain vaiheessa huomasin, että tykkään lukea niin kuin sanakirjoja ihan plaininä. Että oli just semmoinen aika, että mä olin lukenut kauheasti kaikkia kirjoja, luin kirjallisuutta, just Dostojevskit ja Tolstoit ja Mopassaanit ja Myseet ja kaikki luin. Ja sitten huomasin, että sanakirja on kuitenkin tavallaan vielä parempaa luettavaa, että kun tässä on nämä sanat tälleen ihan suoraan, että ei ole mitään niitä turhia storeja siinä ympärillä, että näitä, että tämä tuntuu mukavalta, että sana ja sanan merkitys. Ja sitten rupesin lukemaan niitä. Ja sitten jotenkin sitä kautta opin kieliä, että lukemalla sanakirjoja ulkoa sille pikkasen pakonomaisesti. Kielitieteilijät jakaantuu kahteen ryhmään. On tämmöisiä kielitieteilijöitä, jotka uskoo, että kielestä pitää olla hirveän hyvä kielioppi, ja sitten opetellaan vaan sanoja ja saadaan hyviä lauseita. Mutta sitten on semmoisia niin kuin minä, jotka uskoo, että jos on hirveän hyvä sanakirja, niin ei tarvitse kielioppia ollenkaan. Että hirveän hyvä sanakirja on semmoinen, joka sisältää suurin piirtein sen tiedon, minkä kieliopistakin saisi. Että mä kuulun niin kuin tähän ryhmään. Vielä yksi yksityiskohta sinulle, joka seuraa nykyviron kehitystä. Onko Virossa yhtä lailla pakkoenglannin vyörytys ja kansalliskielen ahdinko? Onko siellä samanlaiset kielipoliittiset ilmiöt kuin Suomessa? Eli että esimerkiksi neekerin sana ja ryssä sana on julistettu pannaan. Joo, toi on tosi hyvä kysymys ja mä oon miettinyt sitä aika paljon, kun mun kielellä on aika paljon risteä Viron kanssa ja mä oon asunut Virossa. Ja mullakin on usein semmoinen olo, että käyköhän tässä niin, että suomen kieli kuolee ennen kuin Viron kieli, kun virolaisilla on kuitenkin semmoinen jonkinlainen ikään kuin selkärangassa oleva henkivakuutus siitä, että ne niinku tajuaa sen, että siihen kieleen voi kohdistua kaikenlaisia uhkia. Et Suomessahan on hyvin tyypillistä se, että liikeyritysten ja korkeakoulujen ja ammattikorkeakoulujen sisäisillä päätöksillä vaihdetaan toimintakieleksi englanti. Yhä useimmissa työpaikoissa maa täytetään englanninkielisillä maisteriohjelmilla ja tämmöisillä. Niin ja siinä ei niin kuin nähdä mitään vaaraa. Tai ajatellaan, että tämä on ihan tämmöinen osa tämmöistä luonnollista kehitystä. Mutta virolaiset on monet, vähintäänkin vanhemman poivan ihmiset, on niin kuin nähneet sen ajan, että on ylhäältä vaihdettu venäjäksi. Ja sitten se taistelu sen oman kielen puolesta on nähty semmoiseksi niin kuin tärkeäksi eloon jäämistä tai diversiteettitaisteluksi. Niin sitten tästä johtuen, niin Virossa on ehkä jonkun verran semmoista tietoisuutta tämän englantilaistamisen uhan allakin, mutta totta kai samat syythän siellä on kuin meilläkin, eli työmarkkinan kansainvälisyys, korkeakoulujen kilpailu, kaikenlaisten tämmöisten tuotantotekijöiden muuttuminen entistä enemmän semmoisiksi, että tarvitaan joku tämmöinen pieni eliitti, joka on hyvin kansainvälistä, joka liikkuu paikasta toiseen. Jos Vironkin syntyy joku hyvin tuottava yritys, niin sehän on sitten todennäköisesti joku tämmöinen, että siellä ihmiset naputtelee tietokoneella jotakin koodia, ja sinne ilman muuta sitten halutaan hinnalla millä hyvänsä palkata joku jamppa Intiasta, eikä se siinä varmaan sitten kerkeä Viron kieltä niin opiskelemaan, kun on kovasti kiireinen sen koodin kanssa, ja tällä lailla näin. Että tavallaan nämä objektiiviset tekijät on tietysti Virossa ihan samat kuin meillä. Et sitten tietysti Venäjä on ehkä mielenkiintoisempi vertailukohta siinä, että tai vaikka Ranskaa, että nehän on tämmöisiä, jossa on jonkinlainen tämmöinen, vielä eletellään tämmöistä uskoa, että voitaisiin niin kuin tästä omasta kielestä kehittää samalla tavalla merkittävä kuin, kuin mitä englanti on. Että tosiaan toimitaan tällä kielellä niin kuin kaikilla elämän saroilla. Semmoista tuskin Virossa kukaan ajattelee. Että kyllä se on tämä tämmöinen pienuuden kompleksi, mikä Suomessakin on. Sinänsä ihan turhaan minusta, koska
Suomessa tietysti tai Virossa niin kuin kansallinen kieli on samalla tavalla tämmöinen jokapäiväisen elämän fakta kuin vaikka Ranskassa ranskan kieli tai Saksassa saksan kieli. No joo, mutta ehkä nyt sitten, jos yleisö haluaa kysyä Teemulta tai vaikka multakin, siitä vaan. Onko täällä joku mikkikäytäntö? Kyllä, minulla on niin kova ääni, minulla on katusaarnaajan ääni. Joo, siis totta kai meille kuuluu, me vaatteet, että kuuluu sinne. Okei, hyvä. Noniin. Niin, tuosta Venäjästä mulla tuli mieleen, kun minulla on ollut 90-luvulla opiskelu Pietarissa ja silloin kun Neuvostoliitto kaatui, niin mä ihmettelin sitä, että lastenohjelmat, ne niin kuin muutamassa kuukaudessa vaihtoi ne lastenohjelmat niin, että ne oli englanniksi. Ne opetteli, että niillä oli sekä dupattuna että teksti. Ja nyt kun mulla on ollut pitkä kulttuuriviisumi jo 30-40, tai mutta ensimmäisiä, kun on niin paljon käyty, paitsi nyt korona-aikana ei olla auki siellä niin paljon, niin se, että mitä pienempi lapsi, niin siltä voi kysyä englanniksi. Vanhemmat ei niinkään mukaan, ikäpolvi, joka on jo niin vanha, niin hyvin arvat puhuu englantia. Mutta on aivan upeaa nähdä, että niinku seuraavat sukupolvet, ja mitä pienempi lapsi, niin kyllä siellä tämä sama tendenssi on kyllä rajan tuolla, ainakin Pietarissa ja Svetogorskissa ja tuolla lapset. Niiltä voi aivan sujuvasti mennä kyselemään, että missä mikäkin on, ja lapset tulee tulkitsäkkiä. Että tämä vaan niinku tiedoksi, että kyllä se sama tendenssi on tuon rajan tuollakin puolella. Niin, onko se upeata vai onko se vähän pelottavaakin? Musta se on joskus vähän pelottavaa, että monikulttuurisesta maailmasta tulee monokulttuurinen. Ihan semmoinen kyllä, että se englantihan on tullut tietenkin se anglosaksi sen tämmöisen kovan kuohun aikana, mutta tilannehan maailmassa on muuttumassa. Et nyt esimerkiksi Englannin Brexitin jälkeen, niin ainoa englanti, no on siellä Irlanti, joka puhuu englantia äidinkielellä. Mutta se on tällä hetkellä, se on vaan saanut sen lingua franca -statuksen ihan niin kuin muiden syiden takia, että muut osaa. Mutta mitä sillä tapahtuu, muuttuuko se? Tästä toinen mielenkiintoinen juttu on Saksa, jossa kaikki puhuu saksaa, mutta siellähän englanti on kuitenkin aika lailla, jos katsoo saksalaisia dekkareita, niin siellä on kaikki musiikit lauletaan englanniksi ja näin poispäin. Että kyllä tämmöis sattuu. Mutta se, mistä mun piti alun perin tehdä kysymyksen, on tämä saksalaisen romantiikan vaikutus tähän koko nykyiseen kulttuuriin. Se oli mulle uusi juttu, mitä mä en ole koskaan pohtinut, että tosiaan Suomessa skipattiin se valistus aika hyvin ohi, mutta se, että saksalainen romantiikkahan tuli kansallisromantiikan mukana meillä aika kovasti tänne. Ja sen merkitystä mun mielestä on pohdittu sillä tavalla vähän sen, että kun sehän oli oikeasti, se oli esimerkiksi natsilaisen ajattelun takana. Se on ollut, Linkolaa on pidetty kansallisromantiikkona. Ja sitten toisaalta, jos katsoo esimerkiksi koko nyky tällaista science fiction -kirjallisuutta, Tolkienia ja sen sellaista, niin nehän on kaikki niin kuin tämmöisen romantiikan kyllästämää kamaa, mikä sen merkitys on, sit kun ajattelee noita tosiaan anglosakseja, jotka on tämmöisiä vähemmän romanttisia. Niin tosi Tolkienhan tulee sieltä, miten se niin kuin sen vuoren vetteristä alkaa, niin onko sitä niin kuin tällaisella suurella pensselillä kukaan oikein pohtinut? Uskoakseni siitä on pilven pimein tutkimuksia, miten kansallisuusaatteen romantiikka tuli Saksasta Suomeen, ehkä Ruotsin kautta. Mun mielestä teorioista voisi siirtyä käytäntöön ja tutkia ihan arkea, kysyä joltakin ihmiseltä, miksi sinun käyntikortissasi lukee personal trainer, vaikka kaikki asiakkaasi ovat suomenkielisiä. Tämmöisiä mä en ole nähnyt missään. Ehkä niitä on tutkittu, mutta ei yleistä just julkaistu.
Niin, aika vähän niitä on tutkittu. Mähän teen itse tämmöistä niin katututkimusta että koko ajan. Mä koko ajan kyselen ihmisiltä tämmöisiä. Kuten kirjoitit kerran, niin Helsingin asukkaista on äidinkieleltä englanninkielisiä 1%. Niin mistä syystä se niin paljon näkyy palveluissa? Jatka vaan, että mitä olit tutkinut. Ei oikeastaan mitään muuta kuin, että mä koko ajan teen tämmöistä niin kuin piinallista katuetnografiaa, että mä kyselen ihmisiltä, kun mä näen, että niillä on vaikka englanniksi tatuoituna tähän jotkut pitkät filosofiat, niin sitten mä aina kyselen niiltä, että miksi tatuoit juuri tämän asian tai näin. Ja sitten jos on baareja, jossa lukee kaikki asiat vaan englanniksi, niin kuin yleensä on, niin sitten mä kysyn, että oletteko miettineet, että kirjoittaisitte tähän suomeksi, että miksi olette näin kirjoittaneet. Ja ne on kyllä hyvin mielenkiintoisia ne vastaukset, mitä tulee. Nyt on ainakin yksi tämmöinen tutkimushanke käynnissä, missä tutkitaan pikkasen samanlaisia asioita. Et kyllä siinä niin kuin pikkuhiljaa akateeminen tutkimuskin näihin herää. Ja kyllähän siis jo noin 6-7 vuotta sitten oli tämmöinen iso tutkimushanke, joka koski englannin kieltä suomalaisessa yhteiskunnassa, joka oli Jyväskylän yliopistossa. Joka oli aika järkevä mun mielestä kyllä, että siinä kartoitettiin näitä samoja asioita, mutta tämä muuttuu hirveän nopeasti tämä kenttä myös. Mutta mun piti sanoa tuosta saksalaisesta romantiikasta vielä, että mulla on kyllä aika paljon semmoinen käsitys, että melkein kaikki semmoiset arkielämän tärkeät käsitteet, mitä nykyihmiset pitää semmoisina avainasioina elämässä, niin on keksitty 1820-luvulla Weimarissa. Et jos kysyy ihmisiltä, että mitkä asiat on hirveän niin kuin tärkeitä ja hienoja, niin ne vastaa usein jotain semmoista, että no, kyllä rakkaus on ja kyllä luonto on ja kaikkea. Sitten tuntuu kuitenkin, että se on varmasti, niin kuin Teemu Keskisaara tietää, niin ei 1700-luvulla olisi kukaan edes tiennyt, mitä rakkaus on. Tai että ei tämmöistä sanaa ollut oikeastaan suomen kielessä, tämmöistä käsitettä, eihän sitä Suomen murteissakaan siis missään nimessä semmoista, joka vastaa tätä nykyistä rakkauskäsitettä tai nykyistä luontokäsitettä myöskään vastaavaa sanaa ei ole. Että sana luontohan tarkoittaa Suomen murteessa lähinnä ihmisluontoa, niin kuin luonnetta, ja sana rakas tarkoittaa Suomen murteessa lähinnä tämmöistä jonkinlaista niin kuin kiimaista friikkiä, tämmöistä jotain, joka haluaa itselleen ahnehtia hirveästi asioita. Rakas olit rahan otantan, tämmöistä näin. Että musta tuntuu, että se semmoinen luonnon ja kulttuurin vastakkainasettelu, sitten tämä niin kuin ajatus siitä, että jokaista varten on joku, joka sitä rakastaa ja kaikki, ne tulee aika paljon siitä 1700-1800-luvun saksasta romantiikasta. Ne on hirveän läpäiseviä tämmöisessä nykyisessä kansalaisuskonnollisuudessa, musta tuntuu. Tai tämä mun oma käsitys, mä en tiedä, onko sulla ehkä... Ihan samansuuntainen käsitys. Mä joudun kohtapuoli häippäsemään, voimmeko ottaa viimeisen kysymyksen tai... Haluaisin vielä yhden kysymyksen. Jos ajatellaan, että 1% maailman väestöstä omistaa 90%, ja me 10% jaetaan sitten se 90%, niin onko siitä koskaan tehty tutkimusta, että siitä 1%, joka tällä hetkellä hallitsee tätä tellusplaneettaa, mitä kieltä he puhuvat keskenään? Että on ihan turha täällä, niin kuin täällä katutasolla niin kuin miettiä sitä, että mikä tässä on niin kuin tärkeää. Kun mennään sinne pörssimaailmaan ja sinne globaaliin, todella globaaliin maailmaan, ja kun katsotaan, kuinka paljon Putin ja Trump omistaa samoja osakkeita ja mistä ne keskustelee, tai meidän Niinistökin ehkä siinä samassa niin kuin sopassa, niin kyllä se englanti on siellä varmaan se yhteinen kieli, millä niin kuin tehdään tätä kauppaa, tai se on pörssikieli, ja sieltä se niin kuin pikkuhiljaa satelee tänne niin kuin alatasolle. Että kristittynä voisin sanoa näin, että kun antikristus tulee, meistä hän on lähtöisin, niin hänellähän täytyy olla mahdollisuus puhua kaikkien tiedotusvälineiden kautta kaikille meille, että me kaikki ymmärrämme, mihin hän tätä maailmaa johtaa. Kyllähän me elämme monoteistisessa kulutususkonnossa, ja Englannin kautta meitä on helpompi vetää pässeinä narusta kuluttamaan rahamme ja sielumme jossain betonisissa hömpötyksissä. Luultavasti mortvan ja liivinkielisiä kuluttajia olisi vaikeampi manipuloida internetin ihmeellisessä maailmassa. Kyllä aika paljon mordvaa on internetissä kuitenkin.
Ja Putin on, Putinhan on vissiin maailman rikkain mies, eikö ole, niin kuin joidenkin arvioiden mukaan, että se hallinnoi niin kuin Gazpromin ja Rosneftin rahoja suvereenisti. Saattaa olla maailman rikkain mies. Mä en usko, että se osaa hirveän hyvin englantia. En tiedä, osaako, mutta Saksaahan se tiettävästi osaa. Mutta... Arvo keskustelija, täällä on tullut myöskin meidän striimi-chattiin yksi kysymys, jonka haluaisin esittää. Reijo Tikkakoski on kysynyt, miksi suomalaisessa julkisuudessa niin vähän pidetään esillä kielisukulaisuutta muiden suomalaisukulaisten kielten kanssa? Virossa tuntuu olevan suurempi kiinnostus omaan kielihistoriaan. Niin, se on hyvä kysymys. Virossahan on muun muassa tämmöinen päivähän on kuin heimopäivä, joka on tuossa lokakuun alussa, niin sehän on Virossa virallinen liputuspäivä. Suomessakin on esitetty tämmöinen aloite monta kertaa, että heimopäivä olisi liputuspäivä, että se olisi tämmöinen kuin suomalaisukrainalaisten kansojen yhteinen päivä. Mä kannatan kyllä tätä aloitetta, mutta en ole huomannut, että kukaan varteenottava poliitikko sitä kannattaisi. Nyt se julistit itse natsiksi. Niin, tämä on nimenomaan juuri että kyllä sulla rautasaappaat kaksi. Myös Adolf Hitlerin syntymäpäivä on sitten seuraava ehdotukseni. Mä joudun liukemaan, kiitos läsnäolostanne. Joo, kiitos. No niin, kiitos, moi. Joo.